Ja tämä tiivistelmä käsittelee Konstantin Pavlovits Romanovia, josta melkein tuli Suomen suuriruhtinas vuonna 1825 ja tietysti samalla myöskin Venäjän keisari. Tässä on pari kuvaa hänestä, jotka löytyy Wikipediasta englanninkielisestä artikkelista, joka käsittelee häntä. Tämä vasemmanpuoleinen näistä nyt on ehkä hieman realistisempi ja vastaavasti oikeanpuoleinen on tämmöinen tyyppikuva, tämmöinen ideaalikuva Konstantinista. Molemmat on julkaisuvapaita kuvia. No ennen tätä voisiko sanoa, että valtaan nousua, niin Konstantin oli syntynyt vuonna 1779 keisari Paavali ensimmäisen ja Maria Fjodorovna toisena poikana. Tämä Paavali nyt ei tuolla vielä ollut keisari, hän oli vasta kruununprinssi, mutta kuitenkin enemmän tästä näistä taustoista Aleksanteri ensimmäistä kertovassa videossa. Ja joka tapauksessa isoveli Aleksanterista tuli sitten keisari Aleksanteri ensimmäinen silloin, kun isä Paavali ensimmäinen surmattiin salaliittolaisten toimista 1801. Ja tosiaan tässä salaliitossa oli mukana Aleksanteri itse. Ja isä surmattiin sitten sen seurauksena ja varmaan jonkinlaisia jälkiä on jättänyt myöskin Konstantiniin tämä, mutta kuitenkin. Napoleonin sodat oli menossa tässä vaiheessa ja Konstantin taisteli niissä, oli kenraalina eri armeijoissa ja hyvin vaihtelevalla menestyksellä. Voisi sanoa, että hän oli hyvin rohkea, mutta ei välttämättä aina hirveän taitava. Että joitakin taisteluita voitettiin hänen ansiostaan, joitakin taas hävittiin oikeastaan suoraan hänen toimintansa seurauksena. Ja yleensä jos hän oli niin kuin vaikuttamassa positiivisesti, niin se oli tosiaan enemmän niin kuin tämmöistä rohkeutta ja mieskohtaista urheutta kuin tämmöistä sotataitoa. Alun perin Konstantin ilmoitettiin Aleksanteri ensimmäisen seuraajaksi valtaistuimelle. Aleksanteri ensimmäinen, hänellä ei niin kuin ollut aikuisikää eläneitä lapsia. Ja sen takia tästä hänen seuraavasta nuoremmasta veljestään oli sitten tulossa kruununperiä. Hänet lähetettiin sitten, tai hän päätyi Napoleonin sotien jälkeen Puolan kuvernööriksi. Eli Puolahan oli kuningaskunta, jolla oli autonomia tai itsehallinto samalla tavalla kuin Suomella. Silloin Napoleonin sotien jälkeen, ja nyt sitten Konstantin oli niin kuin Venäjän edustaja siellä maassa, vaikka Aleksanteri olikin se virallinen Puolan kuningas. Ja omana aikanaan Konstantinia pidettiin tämmöisenä hyvin poliittisesti liberaalina, mutta kuitenkin se, että sitten siellä Puolassahan nyt ei erityisen liberaali ollut, että kyllähän niitä Venäjän etuja ajoi niin kuin asiaan kuulu. No sitten 1825 rupesi tapahtumaan kummia, nimittäin Aleksanteri ensimmäinen kuoli ja virallisesti oli ilmoitettu, että Konstantinista tuli seuraava hallitsija. Ja näin luultiin aivan yleisesti. No, tosiasiassa Aleksanteri ensimmäinen ja Konstantin oli keskenään sopineet, että vallan perikin sitten heidän kolmas veljensä Nikolai. Eli Konstantin ei peristä kruunua. Tätä ei kuitenkaan ilmoitettu julkisesti, joten kaikki oli siinä luulossa, että se Konstantin on se kruunun perijä. Ja nyt sitten kun se Aleksanteri ensimmäinen kuoli siellä syrjäseudulla, niin hän ei pystynyt niin kuin kuolivuoteeltaan ilmoittaa sitä, että nyt se Nikolai onkin se seuraava keisari eikä Konstantin. Lisäksi siihen liittyy niin kuin tämmöisiä huhuja, että Aleksanterikin olisi joutunut salaliiton uhriksi, niin kuin muutama muukin aikaisempi Venäjän keisari oli joutunut. Tästä ei kuitenkaan ollut kyse. Kyse oli vain niin kuin onnettomasta sattumasta. Mutta joka tapauksessa Pietarissa oltiin siinä uskossa, että Konstantinista tulee uusi keisari.
No nyt sitten kun Nikolai ilmoittikin, että hän ei olekaan keisari, tai hänestä tuleekin seuraava keisari, eikä Konstantinista, ja hän kertoi, että joo, että no, meillä oli veljesten kesken tämmöinen salainen sopimus, josta kukaan muu ei tiennyt mitään, niin tietysti se herätti niin kuin hämmästystä. Ja aika yleisesti luultiin, että Nikolai oli suorittanut tämmöisen vallankaappauksen. Ja seuraskin semmoinen niin sanottu dekabristikapina, joka viittaa tuohon joulukuuhun, jolloin se sitten se kapina puhkesi. Nimittäin kun Venäjän armeija oli edennyt sinne Länsi-Eurooppaan Napoleonin sotien aikaan, niin silloin nämä aateliset ja upseerit oli huomannut sen, että itse asiassa tämä Eurooppa oli huomattavasti edellä Venäjää, että Venäjä oli jäänyt kehityksessä jälkeen hyvin pahasti. Ja hyvin monet oli sitä mieltä, tietysti ihan oikeutetusti, että syy siihen jälkeenjääneisyyteen oli tässä itsevaltiudessa ja että sitä Venäjän hallintoa piti heidän mielestään muuttaa hyvinkin rankasti. Ja nyt tämä oli niin kuin tavoitteena, tämmöinen itsevaltiudesta luopuminen ja tämmöinen niin kuin valistusaatteiden edistäminen täällä Venäjällä. Ja tähän nyt sitten liittyi tosiaan se, että kun luultiin, että siltä Konstantinilta yritetään viedä epäoikeudenmukaisesti se kruunu, plus että sitä Konstanttia pidettiin niin kuin tämmöisenä uudistusmielisenä ja samalla tiedettiin, että Nikolai ei sitä ole, niin sen takia tämä kapina sitten puhkesi. No, Nikolai kukisti sen kapinan asevoimi hyvin nopeasti, eli suuri osa armeijasta pysyy uskollisena ja kuitenkaan niitä kapinallisia ei niin hirveän paljon ollut. Lisäksi se, että hän oli keskittynyt sinne Pietariin, niin se kapina oli nopeasti kukistettu. Lisäksi sitten Konstantin vahvisti sen kruunusta luopimisen julkisesti, että tähän vahvisti sen luopumisessa ja tällä tavalla sitten siltä kapinalta hävisi niin kuin tämmöinen pohja. No, tämän melkein valtaan nousun jälkeen, niin sillä ei ollut Konstantinin sinänsä tällä tapahtumalla oikeastaan mitään vaikutusta. Kuitenkin huomattavaa on, että se oli osittain niin kuin hänen vikansa, koska hän ei ilmoittanut sitä kruunusta luopumisesta ajoissa. Ja tietysti sen aikaiset kulkuyhteydet ja tiedonvälitys oli mitä oli, ja sen takia meni aikaa ennen kuin tieto siitä Aleksanterin kuolemasta saatiin Pietariin, ja puhumattakaan, että se saatiin sitten Puolaan. Ja sitten vielä kun Pietarista kysyttiin siltä Konstantinilta, nämä kapinalliset, tai niin kuin tämä ylhäisöaatelisto kysyi ihan suoraan Konstantinilta, että no ootko sinä keisari vai etkö sinä ole, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa, miksi tämä Nikolai nyt täällä ilmoittaa olevansa keisari. Niin aluksi se Konstantin ei vastannut niin kuin oikein mitään. Et se oli vähän niin kuin se asia ei hänelle kuulu, eikä kiinnostaisi. Ja senkin takia ne sitten ne dekabristit aloitti sen kapinansa. No, sitten Konstantin jatkoi Puolan kuvernöörinä, kunnes sitten puolalaiset teki kapinan vuonna 1830, ja Konstantin joutui pakenemaan sieltä Puolasta, ja se kukistettiin hyvin verisesti se kapina. Suomen kaartikin oli osallisena siinä kapinan kukistamisessa, ja siinä kun se Konstantin odotteli, että pääsisi takaisin Puolan kuvernööriksi, niin hän kuoli koleraan sitten Venäjän puolella. Ja tässä kuvernöörinä toimimiseen niin liittyy, tai se kuvernöörin toimi liittyy siinä mielessä siihen hänen kruunusta luopumiseensa, että hän solmi tämmöisen avioliiton puolalaisen naisen kanssa. Ja tämä oli epäsäätyinen tämä avioliitto, mikä tarkoitti sitten sitä, että niin kuin siitä naisesta ei olisi voinut tulla keisarin. Ja sitten taas niin kun se tarkoitti sitä, että Konstantin olisi pitänyt melkein erota siitä naisesta siinä vaiheessa, kun hänestä olisi ollut tulossa keisari ja hän ei halunnut tehdä sitä. Ja siksi toiseksi se avioero muutenkaan nyt ei niin kun tuohon aikaan ollut ortodoksikirkon piirissä niin hirveän suosittu juttu. Et siinä mielessä niin kun tämä hänen puolalainen vaimonsa oli vaikuttamassa siihen kruunusta luopumiseen. Mutta Konstantinilla itsellään nyt ei hirveästi muutenkaan ollut halua siihen keisariksi pääsyyn, niin se oli sinänsä hänelle aika helppo päätös. No, Suomelle tällä kaikella ei ollut oikeastaan mitään suoraa vaikutusta. Et sen aikainen tiedonvälitys oli tosiaan niin heikko, että se ei
ei kerinnyt vaikuttaa tänne Suomeen mitään. Lisäksi se, että Konstantinhan ei noussut missään vaiheessa todellisuudessa valtaistuimelle, että jotkut venäläiset vaan kuvitteli, että se on noussut sille. Nikolai nousi valtaistuimelle, niin kuin veljisten keski oli sovittu, ja siitä oli semmoinen seuraus, että Suomen valtiopäiviä ei kutsuttu koolle koko hänen hallintokaudellaan. Et Nikolai oli vannoutunut konservatiivi, oli ollut jo isänsä aikaan, isänsähän oli loppuvaiheessa myös hyvin vankka tämmöinen vanhoillinen itsevaltiuden kannattaja. Nikolaita on kuvattu niin kuin tämmöisenä, se oli saanut sotilaskoulutuksen eikä tämmöistä hallitsijan koulutusta, ja häntä niin kuin pidettiin, tai kuvataan, että hän oli niin kuin Venäjän komentaja. Hän suhtautui Venäjän niin kuin armeijaan ja halusi itse päättää kaikki asiat. Eli se itsevaltius hänen kaudellaan oli niin kuin hyvin todellista. Tietenkään hän ei voinut ihan kaikkia asioita päättää eikä kaikkiin vaikuttaa, mutta että tämä oli niin kuin se hänen periaatteensa. Ja näin, tässä olin nyt tiivistelmä tästä Konstantinista, josta melkein tuli Venäjän keisari ja Suomen suuriruhtinas vuonna 1825. Kiitoksia.